Shalom. Varmaan sopii tämä tervehdys tähän tilaisuuteen. Ensinnäkin suuret kiitokset kutsusta. On ilo ja kunnia oikeasti olla täällä tänään. Aihe on todella tärkeä. Toisin kuin yleensä, niin tämän päivän puheen olen kirjoittanut valmiiksi. Pahoittelen jo valmiiksi, jos se on hieman poliittinen hetkittäin. Mulla on tapa sortua siihen virheeseen. Lokakuun 7. päivän tapahtumista alkoi valtava globaali hyökkäys Israelia ja maailman juutalaisväestöä kohtaan, jota yritetään edelleen selittää Gazan sodalla. Oli kuitenkin alusta lähtien selvää, että tässä uudessa pro-Palestiina- ja pro-Gaza-liikehdinnässä oli mukana vahvasti antisemitistisiä elementtejä, vaikka itsessään Israelin politiikan kritisoiminen, saatikka palestiinalaisten tukeminen, ei itsessään antisemitismiä tietenkään ole. Meidän kaikkien sydämemme ovat särkyneet kaikkien osapuolten kärsimysten tähden. Mutta huomasimme nopeasti, että Euroopan kaduilla huudettiin Palestiinaa vapaaksi joelta merelle. Tämän palestiinalaisen iskulauseen alkuperäinen merkitys on, että koko Jordanjoen ja Välimeren välinen alue täytyy vapauttaa juutalaisista. Toisin sanoen Israelin valtion täytyy lakata olemasta tai se täytyy tuhota. Se on puhdasta antisemitismiä. Kuitenkin tästä iskulauseesta tuli välittömästi maailmanlaajuisen pro-Gaza-liikkeen tunnuslause. Mielenosoituksissa myös täällä Suomessa on vaadittu maailmanlaajuista intifadaa, Globalize Intifada -huutoin. Intifadat olivat palestiinalaisten kansannousuja, joissa brutaalin väkivallan ja terrori-iskujen kohteena olivat lähes yksinomaan juutalaiset siviilit. Ensimmäiseen ja toiseen intifadaan kuuluivat veriset iskut muun muassa koulubusseihin, ravintoloihin ja toreille. Kaikkialle, missä oli paljon ihmisiä. Yksi itsemurhapommittaja räjäytti itsensä Jerusalemin yliopiston kampuksella, surmaten useita paikalla olleita opiskelijoita. Nyt länsimäiset yliopisto-opiskelijat puolestaan vaativat tätä samaa väkivaltaa meille tänne länsimaihin. Amerikkalaisissa yliopistoissa on myös estetty juutalaisia opiskelijoita pääsemästä luennoille. Juutalaista opettajakuntaa on uhkailtu. Jokin aika sitten Lontoossa Palestiinaa tukevat opiskelijamielenosoittajat ryntäsivät juutalaisen professorin luennolle ja uhkasivat tämän mestaamisella. Monilla länsimaissa toimivilla Gaza- ja Palestiina-solidaarisuusliikkeellä on todistetusti yhteyksiä niin Iraniin, Kiinaan, Katariin kuin itse Hamasiin ja muihin terroristijärjestöihin. Tämä on luonut hyvin kyseenalaisen varjon heidän ylleen, sillä nämä järjestöt tuntuvat liian usein keskittyvän Palestiina-solidaarisuuden sijasta puhtaaseen Israel- ja juutalaisvihaan. Nämä tahot ovat kieltäneet olevansa juutalaisvastaisia, sen sijaan ne ilmoittavat protestiensa ja vastatoimiensa kohteeksi kaikki sionistit ja sionisteihin viittaavan. On kuitenkin kiistaton fakta, että ehdoton enemmistö juutalaisista on sionisteja, eli he uskovat Israelin oikeuteen olla olemassa juutalaisvaltiona. Termi antisionismi vain kuulostaa paremmalta kuin antisemitismi. Nykypäivän juutalaisviha onkin täten onnistunut pukeutumaan paradoksaalisesti ihmisoikeustaistelun naamioon, jonka retoriikkaan kuuluu muun muassa palestiinalaisten vastarinnan tukeminen. Vastarinta on synonyymi sanalle terrorismi, jota muun muassa Hamas on harjoittanut vuosikymmeniä Israelin siviiliväestöä vastaan.
Tämä uusi antisionismin verhoon peitetty juutalaisviha on jo vaatinut kuolonuhreja. Niin Yhdysvalloissa, Iso-Britanniassa kuin Australiassa on viimeisen vuoden sisällä murhattu juutalaisia vain heidän juutalaisuutensa vuoksi. Heiltä ei luonnollisestikaan kysytty etukäteen, että ovatko he sionisteja vai eivät. Lokakuun 7. terrorihyökkäyksen jälkeen on eri puolilla maailmaa myös lukuisiin synagogiin, tarkalleen ottaen 21 synagogaan, kohdistunut tuhopolttoyrityksiä. Synagogia on yritetty polttaa muun muassa USAssa, Australiassa, Kanadassa, Puolassa ja Saksassa. Ranskalaisella nettisivulla julkaistiin vähän aikaa sitten Espanjan Katalonian kartta, johon oli tarkkaan merkitty Katalonian alueen sionistien kohteiden sijainnit. Kartan julkaisi sionismia vastustanut anonyymi taho. Näihin sijaintitietoihin sisältyivät kaikki israelilais- tai juutalaisomisteiset yritykset, järjestöt ja jopa koulut. Se otettiin myöhemmin pois internetsivulta Espanjan juutalaisyhteisön ja konservatiivipoliitikkojen vaatimusten jälkeen, sillä sitä pidettiin ilmiselvänä väkivaltaan ja sabotaaseihin yllyttämisenä. Marraskuussa toinen anonyymi taho julkaisi netissä tappolistan israelilaisista akateemikoista, tutkijoista ja tieteilijöistä. Tappolista käsitti satojen ihmisten tiedot, jotka sisälsivät nimet, osoitteet, puhelinnumerot ja henkilöiden valokuvat sekä rahapalkkion suuruuden, joka kunkin henkilön murhaamisesta maksettaisiin. Nämä edellä annetut esimerkit eivät ole Israelin hallituksen kritisoimista ja Palestiinan tukemista, vaan antisemitististä vihaa ja vainoa. Haluan tässä muistuttaa, että juutalaiset eivät ole absoluuttisen hyviä tai absoluuttisen pahoja, kuten ei ole mikään muukaan kansakunta. Juutalaisten vainoaminen Israelin politiikan vastustamisen varjolla on tuomittavaa. On muistettava, että Gazan sota ei ollut Israelin aloittama, eivätkä israelilaiset sitä halunneet. Sota alkoi palestiinalaisten brutaalista hyökkäyksestä 7.10.2023. Suomessa Helsingin synagogan edessä on pidetty mielenosoituksia yli 2 vuoden ajan. Tämä on luonut pelkoa ja ahdistusta muun muassa synagogan koulua käyvissä pienissä lapsissa. Kun mielenosoittajalta kysyttiin, miksi hän osoittaa mieltään juuri synagogan edessä, eikä esimerkiksi Israelin suurlähetystön edessä, hän oli vastannut, koska Euroopan sionistit piileskelevät synagogissa. Antisemitismi, jonka luulimme pitkälti jääneen ihmiskunnan historian menneisyyden häpeätahraksi, on tullut takaisin täysissä voimissaan. Antisemitismi on rasismin vaarallisin muoto, sillä mikään muu rasistinen viha ei ole historiassaan aiheuttanut niin valtavasti kuolonuhreja kuin antisemitismi. Juutalaisviha on kautta historian siirtynyt hyvin nopeasti puheista tekoihin. Antisemitismi on kuin käärme. Nimittäin se luo nahkansa aika ajoin uudelleen. Se modernisoi itsensä ja käyttää aina sen hetkiseen maailmankuvaan sopivaa kieltä, jotta se kuulostaisi ja näyttäisi aikansa ihmisille hyväksyttävänä. Tämä modernisointi on jälleen tapahtunut, ja jälleen kerran ihmiset ovat menneet siihen mukaan. Kun tämän päivän ihmisiä ei voi enää vakuuttaa siitä, että juutalaiset myrkyttävät kaivoja, tekevät kristittyjen lasten verestä matsaleipää tai levittävät sairauksia, vedotaan antisionismiin ja ihmisoikeusaktivismiin. Meidän päiviemme antisemitismin erityispiirre on juurikin se, että nykyään vihaa perustellaan Israelin hallituksen toimilla. Israel on se kollektiivinen juutalainen kansojen keskuudessa.
Israelin toimien kritisoiminen ei sinällään siis ole antisemitismiä, mutta jostain syystä retoriikka ja toiminta aivan liian usein ikään kuin lipsahtavat sinne antisemitismin puolelle. Se suhteettoman suuri mielenkiinto jo itsessään, suoranainen pakkomielteinen pienen Israelin nostaminen tikunnokkaan, samalla kun aktiivisesti suljetaan silmät ja korvat vaikkapa Iranin, Syyrian, Kiinan, Sudanin ja Pohjois-Korean toimilta, kertovat hyvin vahvasti tästä antisemitismin hengestä. Israel on juutalainen kansojen joukossa. Uudessa antisemitismissa on myös piirteitä menneisyyden juutalaisvihasta. Olen viimeisen parin vuoden aikana kuullut ykkösrivin asiantuntijoiltamme hämmästyttäviä lausuntoja. Yhdessä väitettiin, että pieni Israel pyrkii hallitsemaan koko laajaa Lähi-itää, eli satoja miljoonia arabeja, persialaisia ja muita kansoja. Tämä viittaa ikivanhaan salaliittoteoriaan juutalaisten pyrkimyksestä kontrolloida maailmaa. Toisen lausunnon mukaan terroristijärjestö Hamas antaa luotettavampaa tietoa kuin avoimen yhteiskunnan omaava demokraattinen Israel, jossa on moniääninen, vapaa ja kärkäs lehdistö. Vanhan salaliittoteorian mukaan juutalaiset valehtelevat, joten mitään heidän sanomisiaan ei voi uskoa. On pelottavaa, että tunnetut asiantuntijamme antavat lausuntoja näihin salaliittoteorioihin nojaten. Hiljattain Ylen artikkelin kirjoittanut toimittaja päätyi toteamaan, että nyt leviävä antisemitismi on juutalaisten omaa syytä. Peiliin katsominen ei ole nykypäivänä muotia, sillä on itsestään selvää, että yksipuolinen propagandamaisen uskollisesti vain palestiinalaisnarratiivia toistava uutisointi on ollut yksi juutalaisvihan suurin lietsoja. BBC jäi hiljattain kiinni systemaattisesta Gazaan liittyvien uutisten vääristelystä ja virheellisestä raportoinnista. Yhtiö joutui 2 vuoden aikana korjaamaan yli 1500 esittämäänsä virheellistä väitettä liittyen Israeliin ja Gazaan. Yle on toistanut aivan samoja uutisia, mutta toisin kuin BBC, kukaan ei ole pyytänyt anteeksi eikä kukaan ole ottanut vastuuta. Tämä ei toisaalta sovi lainkaan yhteen sen salaliittoteorian kanssa, että juutalaiset hallitsisivat mediaa. Minun sosiaalisen median kanavillani on paljon juutalaisia seuraajia. Minulla on myös juutalaisia läheisiä ystäviä. Monet heistä ovat ottaneet minun yksityisesti yhteyttä ja kertoneet kokemastaan antisemitismistä lokakuun 7. jälkeisessä Suomessa. Tiedän ainakin 4 juutalaislapsen joutuneen vaihtamaan koulua rasismista pohjanneen kiusaamisen vuoksi. Ehkä pahin esimerkki on se, että yhden ystäväni 15-vuotias tytär ei enää uskaltanut mennä kouluun, kun koulun pojat alkoivat esittämään hänelle tappouhkauksia ja näyttämään hänelle kurkunleikkausliikkeitä. Yksi Suomessa asuva israelilainen kertoi minulle, että hänen koko kaveripiirinsä hylkäsi hänet Gazan sodan tähden. Valitettavasti lähes kaikki Suomessa asuvat juutalaiset ystäväni, joilla on kouluikäisiä lapsia, harkitsevat Suomesta lähtöä heti kun se on töiden ja koulujen suhteen mahdollista. Kaikki Suomen juutalaiset, keiden kanssa olen keskustellut, ovat ilmaisseet syvän huolensa antisemitismin noususta. Jokainen. Osa ei enää usko, että heillä tai heidän lapsillaan on Suomessa turvallista tulevaisuutta. Jos juutalaiset lähtevät Suomesta, niin se on merkki siitä, että yhteiskuntamme on vakavissa ongelmissa. Hämmentyneenä on todettava, että olen itsekin saanut maistaa osani tästä nyt riehuvasta antisemitismistä, kun olen julkisesti pitänyt Israelin asiaa esillä monella foorumilla. Jotkut ovat nimittäin luulleet minua juutalaiseksi. Vihaa on tulvinut niin äärivasemmistosta, sinimustien kannattajilta kuin maahanmuuttajataustaisilta henkilöiltä. Tätä puhetta valmistellessa sain yllättäen niin uhkaavia väkivaltaan viittaavia viestejä,
että jouduin laatimaan niistä rikosilmoituksen. Tämän henkilön yksi vaikutin oli antisemitismi. Eräs toinen henkilö oli puolestaan selvittänyt puhelinnumeroni, jotta pääsi lähettämään minulle antisemitismiä henkivän tekstiviestin kännykkääni. Ihmisryhmien vainot ovat aina ensin alkaneet valheista ja propagandasta. Heidät halutaan siis leimata ja epäinhimillistää. Sen jälkeen heidät on pyritty sosiaalisesti ja fyysisesti eristämään ympäröivästä maailmasta. Ja lopulta oikeutetaan suora väkivalta. Näemme tämän kehityskaaren nyt sekä yleisesti juutalaisten että juutalaisvaltio Israelin, sen kollektiivisen juutalaisen kohdalla. Lukuisat aktivistiliikkeet ja poliitikot pyrkivät propagandan innoittamana eristämään juutalaisvaltion maailman kansojen yhteydestä. Israel halutaan ulos kansainvälisistä kilpailuista sekä kauppasuhteet uhataan jäädyttää. Hiljattain täällä Suomessa hallitsevassa markkina-asemassa oleva S-ryhmä lopetti israelilaisten tuotteiden myynnin. 1930-luvulta tuttu holokaustin alun iskulause Kauf nicht bei Juden, älä osta juutalaisilta, on saapunut nyt Suomeen. Suomessa niin ikään juutalainen kulttuurivaikuttaja joutui kulttuuriväen painostuksen tähden eroamaan tehtävästään. Senkin takana vaikuttivat Palestiinan tukijat. Suomalaiset yliopistot ovat lopettaneet lähes kaiken akateemisen yhteistyön Israelin yliopistojen kanssa. Kuitenkin juuri Israelin yliopistot ovat rauhanliikkeen tyyssiä. Siellä palestiinalaiset ja Israelin juutalaiset opiskelijat käyvät samoilla luennoilla ja käyvät toistensa kanssa aktiivista dialogia. Toisaalta israelilaisten yliopistojen tutkimus on laadultaan maailman huippua. Vapaan akateemisen tutkimuksen ja vuorovaikutuksen katkaiseminen antaa paitsi täysin väärän signaalin ja täysin väärälle taholle, se sulkee ovet suomalaisen akateemisen tutkimuksen tason nostamiselta ja monipuolistumiselta. Israel tekee huippututkimusta muun muassa lääketieteen ja vihreän teknologian alueilla. Olen itse suorittanut kauan aikaa sitten kesäopintoja Jerusalemin hebrealaisessa yliopistossa. Tasoero suomalaiseen yliopistoon oli huikea. Kun Helsingin yliopiston edessä oli vuoden 2024 keväällä Gazaa tukevien opiskelijoiden luvaton, äänekäs ja viikkoja kestänyt leiri, se herätti paljon ahdistusta ja pelkoa yliopiston juutalaispiireissä. Sain useammalta juutalaiselta tietää, että he eivät kokeneet asiointiaan yliopistolla enää turvalliseksi. Kun otin asiasta yhteyttä yliopistoon, minulle annettiin hämmästyttävä vastaus. Turvattomuutta kokevia henkilöitä kehotettiin käyttämään vaihtoehtoisia kulkureittejä rakennukseen, sen sijaan, että turvallinen tila olisi varmistettu kaikille tasa-arvoisesti. Juutalaisia siis käytännössä katsoen ohjeistettiin kulkemaan pääovien sijaan sivuovista rakennukseen. Yliopiston aktivistiopiskelijat ovat saaneet myös erityislupia opettajilta jäädä pois luennoilta, jotta he pääsevät mielenosoituksiin vaatimaan yliopistoa katkaisemaan loputkin suhteensa Israelin akatemiaan. Olen viime aikoina vaihtanut ajatuksia erään jerusalemilaisen ortodoksirabbin kanssa. Hän haluaa luoda keskusteluyhteyksiä kristittyjen kanssa lisätäkseen tietoa juutalaisista ja juutalaisuudesta. Olemme pohtineet muun muassa juutalaisten ja kristittyjen kipeää ja vaikeaa historiaa. Kysyin häneltä, minkä viestin hän haluaisi antaa tänään teille täällä Lohjalla. Hänen viestinsä oli: älkää jääkö hiljaisiksi ja passiivisiksi vierestä katsojiksi, kun antisemitismi leviää ja normalisoituu. Hän kertoo joutuneensa kerran keski-eurooppalaisessa kaupungissa
antisemitistisen hyökkäyksen kohteeksi, kun ohikulkija näki hänen kulkevan kipa päässään kadulla. Hän sanoi, että häntä ei niinkään loukannut tuon ohikulkijan solvaukset ja hyökkäys, vaan se, kuinka moni todisti tätä tilannetta, mutta ei reagoinut siihen mitenkään. Hän pyysi, älkää pysykö hiljaa. Näyttäkää ystävyytenne, että me juutalaiset tiedämme, että seisotte rinnallamme. Me haluamme kuulla ja nähdä teidän tukenne. Pahat asiat tapahtuvat siksi, että suuri enemmistö ihmisistä antaa pahuuden tapahtua. Lisäksi hän pyysi, että kohtaisimme juutalaiset kunnioittaen ja hyväksyen heidät sellaisena kuin he ovat. Juutalaisia on kautta vuosisatojen vainottu kristittyjen toimesta ja käännytetty pakolla kristinuskoon. Ja sen tähden meihin suhtaudutaan edelleenkin joidenkin juutalaisten taholta hieman epäluuloisesti. On aika lopettaa vastakkainasettelu ja kinastelu asioista, jotka meitä erottavat, ja keskittyä niihin moninaisiin asioihin, jotka meitä yhdistävät. Meidän kristittyjen on nyt vihdoin aloitettava rakentamaan siltoja niiden siltojen tilalle, jotka olemme historian aikana useaan kertaan polttaneet. Meidän täytyy myös muistaa, että se mikä alkaa juutalaisista, se ei pääty juutalaisiin. Kuten kuulimme, myös romanit joutuivat tuhon kohteeksi holokaustin aikana. Tiedämme, että leireille päätyivät myös poliittiset vastustajat ja toisinajattelijat. Myös sellaiset kristityt, jotka yrittivät pelastaa juutalaisia kansanmurhalta ymmärtäen, että harjoitettu politiikka oli vastoin heidän vakaumustaan ja moraaliaan. Kun portit avataan vihalle yhden kansanryhmän kohdalla, ei pian kukaan meistä ole enää turvassa. Juutalaiset ovat kautta historian olleet yhteiskunnan peili. Ne kuuluisat kaivoksen ilmanlaadun osoittaneet Kanarian linnut. Se, miten juutalaisiin suhtaudutaan tänä päivänä, kertoo karua kieltä siitä, että meidän ilmamme on myrkyttynyt. Kanarialinnut putoavat maahan. Jos ja kun seisomme juutalaisen kansan rinnalla antisemitismiä vastaan, meidän on aika ryhtyä sanoista tekoihin, ennen kuin happi loppuu meiltä kaikilta. Ei koskaan enää. Kiitos.